syöt vuodessa noin 2000 ateriaa ja juot noin 2500 lasillista nestettä. Viikossa se tekee noin 35 ateriaa ja 50 juomalasillista. Sen vuoksi ei ole ihan sama, mitä suuhusi pistät. Jokaisena päivänä olisi hyvä syödä 5 ateriaa noin 3 tunnin välein. Aamupala, lounas ja päivällinen lautasmallin mukaan. Muista myös fiksut väli- ja iltapalat. Lisäksi pitäisi juoda 1,5 litraa nestettä. Ruokakolmion rakenteesta kannattaa ottaa mallia päivittäisiin valintoihin. Panosta kasviksiin, hedelmiin, marjoihin ja täysviljatuotteisiin. Muista myös kasviöljyt, pähkinät ja siemenet. Vähärasvaisia maitotuotteitakin voi syödä hyvillä mielin. Syö kalaa säännöllisesti ja lihaa kohtuudella. Säännöllinen ateriarytmi ja fiksut valinnat pitävät mielen virkeänä ja kropan kuosissa.